Ja se on Hellurei ja hellät tunteet. Täällä on taas Parmies 12 jo uuden tiedotuksen parissa. Ja tässä on kysymys siitä, että tämä tiedotuksen aihe on se, että tämä on ruukkukutonen, eli julkuun ruukkukutonen. Ja sitten täällä minä en, mulla on myös pelikaverini mukana, Seppo Kalevi Ykkönen. Kerro. Ja sulla oli Seppo jotakin sanottamaan näille yleisölle. Niin, että me olette jossain mukana sitten pelailussa. Seppo on näissä yleensä osissa pelailussa mukana. Ja tässä samalla minun kuva toivottaa Happy Holiday. Niin jouluhan on melkein ovella. Ja sitten näistä, että minulle tuli sattumalta ostettua pari uutta peliä, joka on Play for Dead 2 ja Terraria. Satun niistä tekemään pelolla ja kaiken ei ihmetellyt, että miksi en tee videota vähän aikaa. No siinä on pulmana se, että mulla on vähän ollut tämän YouTubein ja Crapsin kanssa vähän pikkusta ongelmaa ja näiden latauksien kanssa, että se kestää vähän hullun paljon aikaa, että jos te jaksaa sitten ottaa kärsivällisesti, että minä kyllä laitan tuppeen videota. Ja sitten on luvannut teille 3:23 minuuttia sekuntia kestävän videoanatomia tänne olevaan, mutta aloitetaanpa tämä videon näyttely tässä ja nyt. Tässä toisesta videosta. Tämä toinen video on sitten musiikkivideo tässä mainin sen, että se on vähän siitä, että on musiikkinen, niin suosittelen vähän pienettä. Let's go.
Ja elikkä se oli tässä Parmies 2 tuossa ja Seppo ja meikäli ystävät. Elikkä se on tässä ollut taas näin pikkuista kuvausta. Toivottavasti piditte, tykätkää ja kommentoikaa. Jos saatte 50 tykkäystä rikki, niin sitten tulee vasta kunnolla videota. Elikkä nyt kannattaa mennä tykkäilemään. Jos saatte 50 tykkäystä rikki, niin silloin tulee beisijalla videota näistä peleistä. Elikkä tässä oli Farmies 12, se on hellurei ja hellät tunteet.